No niin, murmelit. Tervetuloa dyykkauskanavalle. Moi. Nyt otetaan sieltä pusseihin ja mitä vaan tarvitaan. Joo, ei vielä tuonne meidän talon roskiin. Mitähän nää on? Tää on lattu. Pikkuka on painava. Täällä on niinku savulohtoja. Tää? Savulohtoja. Hyvä laukaa. Jogurttia on vallan tolla. Niitä on oikeastaan pakastikä siitä, ettei niitä oikeastaan niitä on aina. Ei muuta kuin totitte nyt vittu perään sinne kanssa. Siihen, kun se voitais sitten pussiin. Mä oon lähes tietenkin. No, mutta kun tota... En mä vittu, jos mä nousin tuolla aukon. Ai se savulohe. Mitä mä liin sinulla? Ai ja, ollaan nyt sitten pois. No ei ne ole kyllä vielä, mutta sitten. Ei, tää löytyy siitä. Täkkiä. Silleen kuivan, että on sitten alkoi kaikki. Tää on päästä. Käytetään. Tässä tupakkaa, mennään tonne tuohon kesäkahvilan pihalle. Nyt se on morjesmurmelit, me saatiin hyvä saalis. Joo.